Loukanlahden alueelle on suunnitteilla uusi liikuntapuisto, jonka yleissuunnitelman valmistelu on aloitettu tänä keväänä. Puiston suunnittelusta vastaa Lokimaisema-arkkitehdit Oy ja kunnalta hanketta ohjaa laaja ja monialainen työryhmä. Tuleva liikuntapuisto on osa Loukanlahden alueen asemakaavamuutosta ja sijoittuu Haikan kartanon vanhoille peltoalueille nykyisen urheilukentän pohjois- ja länsipuolelle. Laajalle yhtenäiselle puistoalueelle suunnitellaan 3 urheilukenttää, vapaata puistotilaa sekä erilaisille toiminnoille ja lähiliikunnalle tarkoitettuja alueita. Kaikissa puiston toiminnoissa huomioidaan esteettömyys ja erilaiset käyttäjäryhmät, jolloin puisto palvelee toteutuessaan mahdollisimman laaja-alaisesti kaikkia kuntalaisia ja muita käyttäjiä. Puistokokonaisuus muodostuu useammasta osa-alueesta, joista ensimmäinen on liikuntapuiston itäosa. Alue toimii koko liikuntapuiston sisäänkäyntinä ja on ilmeeltään puiston rakennetuin osa. Sen perääntien puoleiseen reunaan on varattu tilaa pysäköinnille, jota on yhteensä noin 170 autopaikan ja 2 linja-autopaikan verran. Tapahtumien aikaan pysäköintikapasiteettia on mahdollista tarvittaessa laajentaa noin 50 väliaikaisella pysäköintipaikalla ja kadun varren linja-autopysäköinnillä. Alueen toiminnot muodostuvat urheiluhallista, kookkaasta esimerkiksi pesäpalloon soveltuvasta hiekkatekonurmikentästä sekä laajasta ja monipuolisesta lähiliikunta-alueesta. Lähiliikunta-alue on tarkoitettu aktiiviseen ja vauhdikkaaseen toimintaan ja se onkin suunnattu erityisesti aktiiviliikkujille. Tätä varten alueelle sijoitetaan esimerkiksi kuntoilu- ja monitoimivälineitä sekä pelailuun tarkoitettuja kaukaloita ja pienempiä kenttiä. Puiston toinen rakennetumpi osa-alue on liikuntapuiston eteläosa. Alue on varattu kokonaisuudessaan urheilukäyttöön ja sinne sijoittuu täysimittainen yleisurheilu- ja jalkapallokenttä sekä näitä palvelevat katsomorakenteet. Urheiluun suunnatun osa-alueen kohderyhmiä ovatkin erityisesti seurat, koululiikunta ja kuntourheilu. Liikuntapuiston pohjoisosa on ilmeeltään puistomainen ja muodostuu pääosin laajasta tekonurmikentästä sekä sitä rajaavista puiston osista. Omaleimaisena piirteenä osa-alueella säilytetään sen läpi nykyään kulkeva avouoma, jota voidaan paikoitellen myös laajentaa. Alueen tärkeimpiä kohderyhmiä ovat kentän käyttäjät. Puiston pohjois- ja eteläosan väliin sijoittuu toiminnallisuutta ja puistomaista ilmettä yhdistelevä liikuntapuiston keskiosa. Alue muodostuu uoman eteläpuolella säilytettävästä avoimesta puistomaisemasta sekä tätä reunustavista rakennetummista puistoalueista. Toiminnalliset alueet jakautuvat useampaan osaan, joista lähiliikunnan ja kuntoilun alueet palvelevat laaja-alaisesti kaikenikäisiä puiston käyttäjiä. Alueelle on mahdollista sijoittaa esimerkiksi kiipeilytelineitä, kuntoiluvälineitä, pingispöytiä ja vapaamuotoista liikuntaa tukevia toimintoja. Rauhallisen toiminnan alue sen sijaan on suunnattu erityisesti lapsille ja lapsiperheille ja se koostuukin oleskelu- ja leikkimiseen suunnatuista toiminnoista. Leikkipaikan kohdalla nykyisin sijaitseva pieni kumpu säästetään ja yhdistetään osaksi leikkipaikan kesä- ja talvitoimintoja. Puiston viimeisen osan muodostavat Pyhäjärven rannassa sijaitsevat hulevesipuisto ja rantapuisto, joihin on suunnitelmassa esitetty vain kevyitä muutoksia. Kaiken ikäisten virkistystä palvelevalle alueelle esitettävät uudet toiminnot ovatkin luonteeltaan pienimuotoisia, esimerkiksi yksittäisiä oleskelupaikkoja, kuntoiluvälineitä tai kapeita pitkospuureittejä. Hulevesipuistossa nykyisin sijaitsevat uomat ja niitä ympäröivä kasvillisuus säästetään. Suunnitelma on nähtävillä meidän Pirkkala-tapahtumassa ja alueesta löytyy käyttäjäkysely kunnan verkkosivuilta. Kiitos.